Tero Huikko, Elkome Oyn toimitusjohtaja. Ensinnäkin tietenkin kysytään, mitä Elkome tekee? Elkome myy teollisuus IT-ratkaisuja ja testausjärjestelmiä lähinnä suomalaiseen teollisuuteen, mutta aika paljon meillä menee vientiinkin tavaraa. No, firman kotipaikka on tosiaan Hyvinkäällä, sun oma kotipaikka on Tampereella, nyt ollaan Jyväskylässä, niin herää kysymys, että miksi Jyp ja Jyväskylä? No vastataan nyt ensin vaikka yksityishenkilönä, että pitkä historia on Jypin kannattajana, että ihan 80-luvulta saakka seurannut. Ja varmaan alkoi siitä, kun asuin Porvoossa ja siellä oli sitten IFK tai Jokerit ja kumpikaan ei käynyt. Ja Jypi nousi niihin aikoihin liigaa ja se oli jotenkin mun juttu, että tää se on. Ja sitten muutin Tampereelle 90-luvun alkupuolella ja yritin käydä Tapparan pelissä, että nyt mä rupean kannattaa Tapparaa. Mä nousin väärään aikaan siellä seisomaan ja totesin, että on tässä, että ei tästä mitään tule. Firman kannalta niin me haarukoitiin tietysti sitä, että mikä on Suomessa se isoin juttu. No se on jääkiekko. Ja nämä isot joukkueet laskettiin käytännössä niin kuin hinnan vuoksi pois. Tai sitten siellä ei vaan ollut niin kuin tilaa eikä vapaata. Ja sitten on näitä Pori-Rauma-akseleita ja tämmöisiä, että jos sä valitset toisen, niin sä et saa sitten sieltä asiakkaita enää toisesta. Ja sieltä sitten haarukoitiin niin kuin fiksuin vaihtoehtoja. Kyllähän tämä niin kuin historia, kun mekin ollaan oltu jutussa, niin auttoi tietysti siihen, että hinta oli mun mielestä kohdallaan siihen nähden, mitä me saatiin. Ja kyllä tämä yhteistyökumppaniverkosto täällä on myös semmoinen, että me nähdään niin kuin liiketoimintamahdollisuuksia siinä. Ja hyvää porukkaa täällä on. Mitä se on niin kuin konkreettisesti antanut teille yrityksenä tällä hetkellä, että olette vuoden ollut nyt mukana, niin mitä sieltä on tullut, jäänyt käteen? No näkyvyyttä tietysti, että Diaksola teki pari hienoa maalia, oli aika muutama hyvä kuva oli Iltalehdessä saakka, mitä on esitelty sitten kaikille. Ja onhan tämä sillä lailla uutta, ei ole aikaisemmin niin kuin sponsoroitu tällä tasolla ja näin tarkasti, mutta kyllä se on helpottanut niin kuin yhteistyökumppaneille ja paikallisille yrityksille kontaktointia ja kerrotaan, että ollaan niin kuin täällä samassa porukassa mukana. Kyllä mä näen tämän niin kuin yhtenä fiksuna tapana. Ja sitten tämä on, niin kuin, tämä on tervettä toimintaa. Meillä on niin kuin vihreät arvot aika korkealla firmassa ja tämä tukee sitä tämmöinen ylipäätään liikuntaharrastus. Että ehkä sitten tuonne junioripuolelle voisi hakea myös jonkunlaista tukea. Hyvä. Kiitos Tero ja talvella jännitetään taas, miten meille käy. Hyvin tämä päättyy. Kiitos.